Hei vittu kun puskututtaa. Jyrkkää mäki. Tää korkea ilmanala tekee tää. Niin on. Toi 10 kaljaa ei vaikuta. Ei vaikuta yhtään tuo hapenotto. Hyvin liikkuu happi hemoglobinissa. Hyi vittu. On kyllä villi mäki. Hyi ristus. Pidäs paikoilla. Joo, pidä paikoilla. Ei täällä kyllä seiso. Ei saatana seiso, kuolet perkele. Oi. Kalat tänne kyllä. Ei vittu hullu. Hyi vittu Mikko, nyt kuollaan, mutta oli kyllä kiva tuntea. No niin. Hyi vittu! Ai mun kasvoni! Ai voi kuinka rakkaihin kasvoihini koskee! Ai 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 vittu että kirvelee naamaa! Mä näen jonkun aina, mutta mä en tiedä mitä mä näen. Ai vittu! Ai vittu mun päähän sattuu. Ai saatana.